HIUS-alan yrittäjyys- ja yritystoiminta tutkinnon osassa opiskelija harjoittelee työskentelemään HIUS-alan työtehtävissä aluksi koulun parturikampaamo-amistailissa ja myöhemmin työssäoppimisen kautta eri HIUS-alan yrityksissä. Opiskelija harjoittelee toimimaan erilaisissa HIUS-alan työympäristöissä ja edistämään toiminnallaan työyhteisön työhyvinvointia. Hän osaa toimia yrityksen tavoitteiden mukaisesti ja ottaa huomioon työterveyteen, ergonomiaan, työturvallisuuteen, kuluttajaoikeuksiin sekä HIUS-alan työlainsäädäntöön liittyvät ohjeet. Opiskelija osaa huomioida yrityksen laatutavoitteet ja kestävän kehityksen. Opiskelija oppii hinnoittelemaan tuotteita ja palveluja sekä markkinoimaan niitä erilaisilla tavoilla. Opiskelija oppii myös myymään asiakkaalle yrityksen palveluja ja tuotteita. Hän oppii myös edistämään toiminnallaan yrityksen tai organisaation kustannustehokkuutta sekä tuloksellisuutta. HIUS-alalla on perinteisesti paljon parturikampaamoyrityksiä. Tämän vuoksi koulutuksen aikana opitaan arvioimaan omia vahvuuksiaan ja mahdollisuuksiaan toimia HIUS-alan yrittäjänä ja suunnitellaan ammattialan omaa yritystoimintaa. Opiskelija oppii laskemaan erilaisia yrityksen kannattavuuslaskelmia sekä arvioimaan mahdollisuuksiaan tuotteistaa HIUS-alan toimintamahdollisuuksia. Mahdollisena tulevana yrittäjänä opiskelija oppii verkostoitumaan eri asiantuntijoiden kanssa ja selvittämään kansainvälisyyden mahdollisuuksia yritystoimintansa kehittämiseksi. Työssäoppimisen aikana opiskelijalla on mahdollisuus kokeilla yrittäjyyttä perustamalla NY-yritys tai oikea toiminimi ja työskentelemällä sopimusyrittäjänä HIUS-alan työssäoppimispaikoissa. Näin hänen on helppo siirtyä HIUS-alan yrittäjäksi valmistumisen jälkeen.